Jaakko Hirvonen ja edustan Joensuun Mailaa. Olen siellä toiminnanjohtajana ja pesistä siis pelataan, kun Joensuun Mailasta puhutaan. Urheiluseura ollaan ja palkintoja joka vuosi hankitaan isojakin määriä. Ja sitten on tullut haastetta vastaan, useammaltakin ihmiseltä on tullut kysymyksiä, että minnekä nämä vanhat palkinnot voisi laittaa, että näitä on tänne isovanhempien ja vanhempien nurkkiin kertynyt, että mihinkä nämä voisi toimittaa. Ja siitä oikeastaan ajatus lähti, että miten me voitaisiin tehdä toisin, että tämmöistä ongelmaa ei tule. Sitten kuulin, että Kolodesignilla löytyisi myös puisia palkintoja ja siitä se ajatus sitten lähti. Palkinnot on otettu vastaan tosi hienosti. Niin pienet kuin isotkin palkinnonsaajat niin on kehunut ja vähän ihmetellytkin, että mikä tämä tämmöinen on, että tämä ei olekaan samannäköinen kuin aina aiemmin. Niin se on ollut tosi hieno juttu. Hyvältähän se tuntui seurankin puolelta, että vastaanotto oli hyvä. Me täällä urheilua ja liikuntaa ja pesäpalloa opetetaan, mutta toki meillä on tavoitteena myös näille nuorille harrastajille opettaa tästä elämästä muitakin aiheita. Ja tässä esimerkiksi yksi hyvä esimerkki siitä vastuullisesta toiminnasta ja ekologisuudesta. Niin siitä varmasti jonkunnäköinen ajatus kaikille harrastajillekin mieleen jää, että miksi meillä on puiset palkinnot. Puisten palkintojen hyvä puoli, niin totta kai nämä vastuullisuusarvot, mutta kyllä muullakin tavalla se on hieno juttu, että se palkinto erottuu. Että jos siellä palkintokaapissa on niitä pyttyjä monenlaisia, niin sitten kun sinne tuodaan puinen palkinto sinne sekaan, niin kyllä veikkaan, että se aika monella se katse kiinnittyy siihen puiseen ja hyvässä mielessä kiinnittyy. Että on se myös iso arvo, että se erottuu se palkinto ja sitten se, että miten helppo nämä oli kuitenkin räätälöidä meidän näköiseksi nämä palkinnot. Tämä on palkinnon tarina. Eli täällä lukee Joma ylhäällä ja lukee Itä-Länsi 2024. Eli me palkitaan kaikki meidän juniorit ja aikuispelaajatkin, ketkä on kaudella osallistunut ja edustanut Jomaa Itä-Länsi-ottelussa palkinnolla. Ja tämä palkinto on pallon muotoinen, kun pesäpallosta puhutaan. Sitten meillä oli haaveena kaikkiin palkintoihin saada Joman näköisyyttä ja saatiin tämä meidän oma olohuone, joka haaveena oli, eli stadionin kuva tuonne taustalle. Ja sitten siellä totta kai on näitä pesäpalloilijan figuureita. Eli aika paljon pesäpalloa ja Joensuun Maillaan saatiin samaan palkintoon. Pesäpallo on Suomen kansallispeli, niin kyllähän kotimaisuus on meille tietynlainen itseisarvo myös. Että jos meillä on mahdollisuus valita kotimainen toimija, niin ilman muuta me se valitaan. Vastuullisuus on meillä strategiankin kirjoitettuna iso arvo, ja jos me voidaan toimia ekologisesti, niin totta kai näin me silloin tehdään, että jos pihakoivusta saa sauna vastaan, niin nyt sitä saa sitten myös vaikka palkintoja tänne seuratoimintaan. Yhteistyö siitä hetkestä, kun ajatus näistä puisista palkinnoista tuli, niin yhteistyö Kolodessignin kanssa on ollut kyllä tosi joustava helppoa, että oli toiveita, että miltä ne palkinnot voisi näyttää ja siitä keskusteltiin ja sitten taas melkein seuraavana päivänä tulee jo vedokset siitä, että voisiko se näyttää täältä ja näin edelleen, niin kaikki on mennyt tosi helposti. Jos vastuullisuus ja kotimaisuus ja erottuvat hienot palkinnot on se juttu, mitä muutkin urheiluseurat hakee, niin ehdottomasti voin kyllä suositella.